Mikähän mun kuponkitilanne tänään on täällä, että mulla oli lompakos tämmösiä, että jos ottais jonkun tämmösen tästä matkalla, nyt kun tuli taas hommat tehtyä ja on kuuma ja hikinen ilma, niin tuossa sais yhden tommosen ilmasiksi, kun ostais toisen. En sit tiedä, mikä näistä nyt sit olis. Tuosta sais 2,5 talla noita. Ehkä mä otan tämmösen. No en tiedä, mietitään, mennään kattoo. Otetaan joku nyt noista, kun noita kuponkeja on. Kellokin tulee jo 3:30 tässä, että on aika lähteä kotiin päin ja haetaan noin nyt äkkiä sit tosta, mitä tosta haetaan ja mennään syömään. Tällainen tuttu paikka tää on, et eiks täältä ole haettu monta kertaa tota ennenkin. Ja siinä se on nyt pieni kesäinen pussi ja se on nyt tämmönen Arby's-pussi tota vaihteeksi, kun mulla sattui niitä sinne kuponkeja olemaan tähän paikkaan. Eihän täällä mitään erikoista otettu muuta kuin kaksi tämmöstä roast beef tota sandwichia ja mitä se on, palapaistia ja joo, täällä on tän näköinen. Tässä on ainut, että tässä on vähän noita tommosia tummempia siemeniä mitä normaalisti, mutta ei se mitään haittaa, ne malta, ne on hyviä, eikä niitä ole paljon tossa. Ja mitähän tää on sisällä? Siellä on tota roast beef, siellä on juustoa, pekonia ja roast beefiä, tämmönen iso kasa. Et kyllä nää siihen rahaan ihan hyvä oli, että mitä ne oli 4 taalaa, vähän yli 2 näitä. Kun osti yhden, sai toisen ilmaisiksi ja alta 5 taalaa maksoi nämä 2. Ei se paha hinta mun mielestä ole tommosissa. Mulla sattui vielä, että eilen tuossa hain 24 klapsoodaa, niin on nyt sitäkin tässä sit kylmää. Vähän siihen mukaan. Ja joo, nyt syödään tämmöset. Nää on kyllä ihmeen hyviä nämä roast beef, nämä sandwichit. Joo, melkein joskus parempia kuin noi hampurilaiset. Tai ainakin vaihteeksi voisi syödä tämmösiä.